Lähtöporttiin päin ajoi, vaikka sinne lukuporttiin päin ajoi kaveri, niin se meni nurin sen. Aha. Ne kaikki laitteet romahti. Niin lähti kun se lähti jakaa ja suoraan siihen portin tolppaan päin. Okei, tippuks paidalle? Mitä? Tippuko paidalle räkä? Minne? Ei tippu. Eihän nyt mitään tee. Kyllä on miehet kolme. Kato kun paljon oli pyörii takana hei. Vaikka sä sait huonon lähdön, niin siltähän sä oot mua ennen jo. Jo pelotti toi eka kerros, kun helvetit saa syöttää, et pysyy siellä. No, hyvinhän sulla meni tuolla, mie katoin ja hyvä aika, oli siinä nyt muuta, vissiin 5 kaveria välissä. Joo, mä ajoin kolarin yhden kaverin kanssa siinä, niin se kaatui ja mä joudun kiertämään mettään, että sä varmaan näit sen siinä. Mä olin samassa kiertämään. Joo. Oli siinä joku 5 teidän välissä. Joo. Vaikea laskea. Se kello niin siihen ne pysty laittamaan kuin 2 tuntia siellä. Että se alkaa vasta sitten pyörimään. No, aika mukava. Mitä sellainen kello tekee? Joo, kun me kysyin, että miksi se näyttää vain 2 tuntia, sanot, kun ei siihen pysty syöttämään enempää kuin 2 tuntia. Mitä merkitystä, vaikka lähtee sitten 2 tuntia? Eikö aika raju? Onko Esko jostain puomia yli? Ne oli muita keppejä, mitä yli. Sitten mä olin justiin riukuja. Et saanut käyntiin siinä? Mitä? Et sä saanut käyntiin sitä? Pyörään. Mitä huono lähön sä otit? Joo, sähän jäit paikalleen ja sun vieresi jäi paikalleen. Ja... Mä kiesin sitten. Mä pelkäsin tota, että se vaan sutii tossa niin. Ulkuroitten päällä, mä yritin niinku lähteä liuuttamaan. Joo. Kyllä se käy siellä. Kyllä ne kovaa ajaa tuolla. Onks tää tankkorkki on nyt kierrettävä vaan koko ajan? Joo, et siinä ei oo sit lipsuja. No ei se. Moneen menee tankkaussuunnitelmat pieleen. Kyllä siellä meni aina. No. Nyt on vissiin tultava sit. Nyt on melkein tultava se lyhyt ja sitten 2 ja sen jälkeen. Ajaa 10 minuuttia. Riittääkö se sitten loppuun? Käviksi jollekin jotain? No. Käviksi jotain? Sattuks ketään? Ei, kaikkihan meni tästä ihan hyvin. Ei tässä ollut mitään. Ei, mutta siinä, mutta eihän se kun se... Ei, siitä on, ei kyllä se nousi pyörä, se pystyy se kaveri sieltä ja polki pyörän käyntiin ja lähti vetämään, mutta puomit tippui siihen. Ai jaa, no se vittu puomeen päin siihen vai? Niin, siitä tolppaa. Siis siinä maalitolppaa? Niin, siitä lukulaitteen tolppaa sitä, niin sinne tälle vasemmalle puolelle, niin kato, tuli se mutkasta ja siinä kun on niitä se pehmosta hiekkaa, niin siinä lähti jakaa ja suoraan siihen. Mä jonoa tuohon noin ja lähtee. Nyt on taas täällä.